Okei, eli mitä olisi tapahtunut, jos olisi herännyt pinkissä banaanipuvussa keskeltä kauppatoria? Mä olisin varmaan ollut jossain vaalipaneelissa ja suostunut kaikkeen, mihin ne pyytää, tai mitä ne pyytää mua tekemään. Joo. Entä kuka on sun idoli? No yksi mun idoleista on sellainen kuin Mirka Muukkonen, joka on tämmönen tavallaan täysin tavallinen kuntapoliitikko Turusta. Sen takia, että hän on tehnyt oman poliittisen työnsä niin sellaisella hyvällä asenteella, että se innosti mutkin lähteä mukaan politiikkaan. Ja mä just tykkään siitä, että idolit voi olla semmosia tavallaan sellaisia arjen sankareita, että ne ei tarvitse aina olla semmosia super mega onnistuneita julkiksia, jotka jotenkin tuntuu sellaiset tosi kaukaisilta. Okei. Entä mikä on sun lempieläin ja miksi? Mun lempieläin on kissa, sen takia, että kissat on niin itsenäisiä ja ihania. Ja mulla on ollut kissoja ja mä kaipaan joka päivä kissoja, mutta mulla ei voi olla lemmikkiä tällä hetkellä. Okei. Kiitos haastattelusta. Kiitos.